Sanni, jos saisit joku eläin, niin saisit rupisammakko. Tervehdyksi. Ensin pudota sohvalta. Hiiopla! No se oli vaan valtava aivastus sitten. Ei se ollut aivastus, kun mä join vettä. Siis hetken, joit vettä ja mä sit pudota sohvalta. No kun niinku tuo sohvapöytä oli niin kaukana, niin mä en jaksanut laittaa jalkoja maahan, niin mä silleen nojauduin tonne eteenpäin. Jaa. Haaste ois, että ei saa käyttää hiilausitemeitä. Ainoastaan saadaan hiilaa maassa olevilla campfireilla ja sienillä, omenilla ja koukoksilla, mitä onkaan. Tai takoilla, että se olisi se haaste. Saanko minä olla omena? Niin. Vanhankereet. Saanko ottaa alkuun shieldia vai ei ollenkaan? Ei. Ei. No mikä olisi paras paikka hyppää sitten? Mä pinoo. Ei. No joo, se on kuulohäiriö. Kuulohäiriö. Mut joo, niin sillä on kuulohäiriö, että puhehäiriö näin. Ai mikä olis? Voidaanko me, no niin, me kaikki osataan. Oh! Hei, tää on niinku, Jooniks miettii, että miksi sun katsojat on niin idiootteja, nää ja puhuu tommoista, että Jooniks ohi, että jumuji. Pasi, antaaks me kiusataan sua? Mä en vittu mohtii tähän. Noniin. Pasi, älä on niin surulle, mieti mato moikkule. Minne me hypätään? Mistä me saadaan? Kriisi on hyvä, mutta bussi menee just siitä, mutta... Minne me hypätään, että mistä me saatais sieniä? No siinä on vähän sieniä. Siellä on sieniä. There is mushrooms! Meidän pitää säännöstellä niitä, että kaikki saa saman verran shieldia, mitä meillä nyt riittää ei, sieniä. Se on free for all. Kaikki ottaa vaan mikä saa. Fuck you. Hei, zombit! Riiteli. Me saadaan niistä. Kyllä. Niistä sitten. Very nice. Mun tekis mieli juustohampparia. Noni. No mene ostaa. Vegaaninen juusto hampari. Mut sä haluat Sanni vegaani, miten se toimii? Vegaanisella juustolla. Niin, niin, oma. Mene ostamaan. Mä en tyypä sämpyli. Se on kaksi sämpylää ja juusto välissä. Jooniks, älä syö kaikki sieni. Miten tää on näin herranen aika, tää on nopee tää mun kaveri? Apua, en mä pysty pelaa, kun tää on näin nopee. Siis Sanni on tottunut pelaamaan niillä Lähi-idän servoilla, se ei tottunut tämän Euroopan servoilla. Onks se oikeesti niin nopeeta? On! Voi... Tulee paha olo, kun mä pelaan tällä. No niin, mä löytän joka... Tulkaa äkkiä hakemaan niitä sieniä ennen kuin mä syön. Älä syö kaikkia sieniä. No, me pitää liikkuu, me pitää mennä riiteeliin hakemaan sieniä. Muista Roopa, kaikkia sieniä ei saa syödä luonnosta, mitä löytyy. Jos löytyy haulikko, niin se olisi kivempi. Mä pingasin haulikkoa, ja sä et tiedä näkään noin mun pingauksii. Kansi sä ymmärrät, että jos me valitaan tämän, tästä tulee haastevideo. Mun haastevideot on aika suosittu verrattuna niin normiin. Jaa, mulla on kohta 500 tilaajaa. Kusin on se vähän näköjään. No niin, nyt on Sannilla noussut se nestehattu. On. Anteeksi oikeesti. Sanni menee ruokakauppaankin sillä lailla kyllä. Olikä tää plussikortti, et sä tiiä kuka me on, mulla 15 tilaa Jarkko, mistä sä tulet tähän aikaan? Kaupasta. Mutta kaupitin tänne. Mä olisin miettimään, että... Mä en kysy täytyy sitä mitään enää. Kun siis sihän aina ryöstyy lähikauppa, niin tarkoittiko se mainoksi sitä, että se tyyppi ei käy niin ryöstämisessä sille? Joo. Se on silleen, ei perkele, kun Jarkko aina tykkää ryöstellä vähän tavoin. Jarkko, mistä sä tulet? Kävin tuolla kaupassa. Kaupat ei tähän aikaan auki. Siva on. No ihan sama. Siva on ihan paskapaikka, se ryöstävä. Mä voin tulla hakee tätä. Niin, siis... oli yrittänyt niitä saada lopettaa kun, silleen, että sanon aina matomuikkuli, kun ne kiroilee. Kyllä. Ja Hege tulee... Et vie sitä, Scar. Voi vittu, sä Batman oot yksi läski. Sulla ei supervoimia kai, joten me kuole palos. Ja Batman ei tapa näitä zombeja, että se ei saa shieldia. Sitten miettii, että tää on kuollut. Ensinnäkin pojat, mä olin siinä katolla hakkaamassa sitä juttua koko tuskin ajan. Ei oo todisteena. Joo, voi vaikka klippaa sen, jos sä haluat. Ei kiinnosta. Mulla loppuu kudit silleen melkein jo, niin... Se tuli niinku niin sydämessä tää Batman-vihaa niinku. No, Roope tulee, jos sä haluat. Marvel on parempi! Ai mitä? Ampuuks joku minikanilla?
En. Miks mä otin niin paljon lämää? Vihaisia zombeja. Mitä tää bruutti tekee tässä? Se on lyhyt! Ei se Kääpiö! Kääpiö! Tappakaa se kääpiö! Hei, mä tarvii shieldia oikeesti. Täällä ei tikata tota lumiikin kavereista. Sanni, mitä mä tein tolla? No, se oli hauska vitsi. Kova ei. Sanni, jos saisit joku eläin, niin saisit rupisammakko. Kertokaa tyypit kommenteissa, jos mä olisin joku eläin, mikä mä olisin? No tietenkin... Mato. Mikä se on se heinäsirkka, mikä näyttää se tikuuta, mitä tässä sademetsissä? Ei rukoilijasirkka, se on joku sellainen, mitä esitys on sademetsissä. Se näyttää tikuuta. Mestaritikku. Tässä on fightattu. Se, mikä pitää ihan hirveätä ääntä. Kyllä, just se. Siis se kriketti, eikö mikä se on? Kriketti on se laji. Se on urheilulaji. Mä mun vieressä. Hirveätä ääntä, mikä se on? Kriketti. No ku se on englanniksi cricket, niin... Oi! Mä sanoin heki, että meidän vieressä. No ku meidän muuta ota kukaan Jooniksi luona. No, se on vittu miljoona maili... Million miles away. Vittu, sä et räppää mua. Me sit styydu, me ei joo. Sä et räppää mua, Perro, kiitos. Heki, oot sä alueella? En ole alueella, koska en kerkiä konttaamaan sinne, mutta mun on shockwave, jos sä revaat nyt, niin mä kerkin. Mä hittasin 50 päähän yhtä siellä olevaa. Menkää alueelle vaan. I will make it. Ai niin, ota sieltä kätä hiileen. Oot sä hiilannut vai? Täällä! Mä oon tulossa. Nokissa. Nice. Ai minäkin olen. Mä revaan. Tästä tulee. Kuoli. Hyvä. Sieltä tulee vielä tuolta kauempaa. Saako käyttää omia campfireita? Ei. Saa? Ei. Miksei muka? Ei. Kun ollaan maassa. Vai perässä? Meidän pitää mennä Fortnifelle sitten. No veikka, että mä haastan loppuun näin. Okei, tässä nytten... No, nyt mennään vaan etti kotipesä. En. Kotipesä? No, et säkään. Tässä pesäpallo ole. Tässä voi olla... Eikö mennä krikettiin? Mikä sen nimi joo? Tässä supersieni, syö se. Tyyppi. Joulussa päällä. Joo, mä pingas just kahta. Tyyppi. Kiertäkää oikein, tänne. Paljon HP. Oikealta tulee. Se on kriketti. Okei, mä ei kiinnosta. Ei ku... Nyt ei mitään vitun väliä. Ne ampuu meitä. Ja oikealta tulee tyyppiä. 53.1. Sieli pois. Miksi mä oon näin Sanni? Mennään ottaa Joonikseen. Yks tinkattu sieli pois Joonikseen takan. Sä et sä stinkattu vai tinkattu? Mä heitin mun granaatit just. Sori. Ei tarvi. Vikat tyypit on tuolla Stormissa, mistä me tultiin. Siellä suunnassa. Ja ne fightaa. Onks tää Sinko? Ottakaa Sinko. Mielikään pari. Okei, niin tuolta mun mielestä tulee ehkä, ellei ne ole siirtynyt sinne, että joko siinä on neljän tiimi. Lakista päin tulee. No niin, älä kurkkaa siitä sitten. En mä kurkkaa. Mä okei, laudalla tulee Sautista. Joo, tässä ne on. 27 on suttu. What? Niin se osui päähän mua. Droppasit sen. Mä revaan. Mä vaan revaan. Onko se sieltä eestä? Snipassut. On. Ne pommittaa granaatin heittämällä, joita on vaan lähekä. Joo, mei droppa. Tipuun tosta. Oikeesti mä kuolin fallin, kun tää peli oli oikeesti bildaa. Se vaihtui vaan mun aseisiin. Ja ne oli vittu kahdesti. Okei, ton jälkeen mä rage kuittasin pelaamassa ja en tiedä miksi, mulla vaan oli muuten vaan erittäin kiva päivä ollut siinä päivänä, kun me kuvattiin ja vähän ärsyttää, että oltais voit ehkä yrittää vielä toisen kerran haastetta, koska sille ei oli hyvä, että päästiin niinku noin pitkälle, mutta ei voi mitään. Ja mä haluaisin kuitenkin tehdä videon tästä näin, koska ne oli mun mielestä, toi oli niinku hyvä matsi, että kertokaa kommenteissa, mitä mieltä olitte. Ja mä sanon vielä tähän näin, että jättäkää kommentteihin lisää haasteehdotuksia, katsotaan milloin mä teen niitä. Ja ehdottakaa oikeasti semmosia haasteita, mitä mä oon tehnyt, ja ei mitään mahdottomia esim. Että yksi ehdotti mulle, että stormihaaste, olkaa stormissa koko ajan, ja jotain tommosta. Että niinku, jotain järkeviä, mitä mä oon tehnyt, mulla on soittolista mun kanavalla haasteista, mitä mä oon tehnyt, sieltä näkee sitten, mitä mä oon tehnyt. Ja jos joku kommentoi joku hyvän haasteen teidän mielestä,
niin sitten tykätkää sitä kommentista, niin mä näen mikä on suosituin haasteehdotus. Mut joo, et ei mulla mitään muuta. Että toivottavasti piditte videosta, kertokaa kommentissa oikeesti mitä mieltä olitte. Ja nähdään seuraavalla videolla tai streamillä. Ja loppureijähys.